Olen Anna-Kaisa Leppänen ja olen diakoniatyön tekijä täällä Kaarinan seurakunnassa ja vastuualueena vapaaehtoistyö. Peittopiiri on alkanut toimia täällä vuonna 2003 ja sen on tuonut tänne tämä meidän piirin vetäjä Eva Lehtonen Raisiosta, josta hän on muuttanut, niin on tullut sitten tänne tämä piiri. Peittopiirin nimi tulee äiti Teresasta, tästä, joka Intiassa Kalkutassa teki lähetyssisariensa kanssa koko elämänsä työtä köyhien puolesta. Meillä on tosiaan kaksi piiriä, eli täällä Poikluoman seurakuntatalolla ja Kaarinan kirkolla myös piiri. Ja yhteensä niissä on 40 tekijää, että uusia tulee aina välillä mukaan, että on pidetty piiri. Tulevaisuudessa jatketaan tätä niin kauan kuin on mahdollista, mutta ollaan myös mietitty, että jos näitä peittoja ei enää pystytä kuljettamaan, niin mitä sitten tehdään. Se on vielä vähän mietinnän alla, mutta varmasti johonkin muuhun kohteeseen sitten ruvetaan tekemään jotain. Uusia vapaaehtoisia me toivotaan tänne aina lisää peittopiiriin tai ihan kaikkeen muuhunkin meidän vapaaehtoistyöhön. Tervetuloa vaan kaikki tänne. Mä olen Taimi Leppänen ja asun tässä Ilveksen katu 1 aivan lähellä tätä seurakuntataloa. Varmaankin näin ihan lehdestä, vaan seurakunnan ilmoituksesta. No ihan alusta saakka, oliko se 2007. Yhä edelleen tätä samaa työtä täällä seurakuntatalolla niin kauan kuin tämä riittää ja voimat riittää. Ja tuskin enää iän puolesta niin muuta harrastan. Tämä on aivan hyvä tämä. Olen Aila Maijanen ja asun täällä Kaarinassa ja käyn molemmissa peittopiireissä niin kuin vuorotellen. Olen tykännyt tästä äiti Teresa peittopiiristä. Aloitin tämän noin 3 vuotta suurin piirtein sitten. Ja mulla oli silloin pitkät sairauslomat ja mä joudun työelämästä pois, niin nyt mä olen jatkanut tätä harrastusta edelleen täällä. Minä olen jo lapsesta saakka värkännyt kaiken näköisiä käsitöitä ja mä olen ammatiksenikin sitten myöhemmin tehnyt osan elämästäni käsityöalalla töitä. Olen sorminäppärä sillä lailla, että mä olen aina pitänyt käsitöistä. Jatkan edelleen niin kauan kuin tätä äiti Teresa-hommaa on. Ja sitten mä olen yleensä ollut nyt sitten Kaarinan kirkolla näissä kahvitustilaisuuksissa ollut vapaaehtoisena työntekijänä ja pitänyt sitäkin hyvin mukavana toimintana, koska siellä tapaa erilaisia ihmisiä ja mukavia kavereita. Olen Eva Lehtonen Kaarinasta, tämän peittopiirin tämmöinen äitihahmo. No, olin tehnyt jo vapaaehtoistyötä muutenkin paljon ja totta kai tämä kiinnosti kovasti tämä äiti Teresan rakkauden työ. Ja tämä alkoi täällä Kaarinassa 2003 kirkolla ensiksi ja sitten täällä Poikluomassa. Olen harrastanut kyllä nuorempana paljonkin. Lapsille tuli pudottua ja lastenlapsille. Nyt ei paljon enää muuta kuin peittoja. Kyllä, jatkan edelleenkin vapaaehtoistyötä niin kauan kuin terveys sallii ja niin kuin kelpaa johonkin vapaaehtoistyöhön vielä.